H35 on siis Hongan kannattajaporukkaa, jonka tarkoitus on olla Hongan tukena vieraissa sekä kotona ja edustaa espoolaista identiteettiä. Siis H35 on kaikki mitä Honka tarvii, mutta fanit merkitsee lisää taistelutahtoa, paljon tsemppaamista, sitoutumista seuraa. Fanit on kuitenkin on tosi iso osa tätä koko toimintaa ja miksi tätä ylipäätään tehdään, niin fanit on tosi iso osa tätä toimintaa. Fanit merkitsee tosi paljon, ehkä ilman niin katsoja ja ilman faneja, niin tästä niin ei tätä kukaan jaksaisi, että se on niin jotenkin se koko sen ottelutapahtuman niin suola ja koko se energia tulee sinne kentälle myös sieltä niin katsomusta. Se on elintärkeää. Hongan kolistajilla on erittäin kova ääniset fanit. Kaikille Hongan kolistajille kiitos. Fanit merkitsee mulle ja meidän joukkueelle niin oikeastaan kaikkea, että ilman heitä tulisi aika tyhmää juosta. Sehän lähti siitä, että oli kaveriporukka kävi katsoa sitä KPV-matsia. Sitten mä tulin mukaan sitten seuraavaan matsiin, kun oli Vepsu Away. Sitten mentiin niinku bussilla sinne, niin sitten se oli siinä kauden jälkeen oli semmoinen, että pitäisi niinku järjestyä semmoiseksi niinku ihan niinku kunnon porukaksi. Ei ois enää niinku mitenkään epävirallinen, että olisi suht virallinen. No siis mä kävin 2006 vuodesta asti on käynyt katsomassa niinku ekasta matsista lähtien kaikki matsit ja sitten HJK vieraissa taisi olla ensimmäinen, että uskaltautui sinne mukaan touhuun ja sen jälkeen se ettei olisi tullutkaan lähettää pois. Tuossa noin silloin, kun ne oli vielä niitä puukatsomoita, se pystyi omat kaljat tai juomat tuomaan sinne, niin ei toi nyt sillä lailla hirveästi. Sitten piti käydä puun juurella kusella, jossa oli hätä. Siinä ei hirveästi bajamajaakaan ollut. Stadionolosuhteet on tällä hetkellä ehkä vähän väliaikaisen oloiset. Et siis kyllähän niinku, eihän tossa mitään vikaa ole, mutta sinänsä, kyllä siinä pelaa jalkapalloa, mutta kyllä mun mielestä Pääsarjaseuroa pitäisi olla sen kunnon olosuhteet ja varsinkin Espoon kuuluisessa kaupungissa. Ja espoolaiset tuntee ne ja sitä väkeä muuta sinne varmaan saada, jos siellä on lämmintä ja tilta tukkeellä kylmä. Profiloidutaan vain enemmän espoolaiksi ja luodaan sitä espoolaista identiteettiä. Tänä vuonna Hongan sijoitus. Kyllä mä uskon, että viidenneksi ne tänä vuonna liigassa tulee, mutta totta kai tää kuppi on nyt sit se pääjuttu, että hoidetaan tää tänään. Honka!
fiilikset pelin jälkeen aika helvetin hyvät. Voittiin Suomen Cup. Päästään Eurooppaan, ei tässä ole sen kummempaa. Kupsiläiset lähti hyökkäämään kimppuun, mut me oltiin ihan rauhassa, juhlittiin, ei siinä sen kummempaa, ja antaa niitten vaan hyökkäämään kimppuun. No, Hongan peli oli ihan hyvää, mut vähän oltiin paskat housussa siinä lopussa, ettei siinä se kummempaa ole. Jos me oltais vaan pelattu omaa peliä, pidetty palloa, niin ei siinä olisi ollut, mut vähän paskattiin housuun, mut voitettiin kuitenkin, niin en mä nyt rupeen valittamaan. Totta kai fanien merkitys on äärettömän suuri, eli se vellova meri, joka voi päädyssä heilua, huutaa, huojua, laulaa, riisua paitaansa, maalata kasvot, niin onhan se 12 pelaaja joukkueelle. Ja tietysti maailmalla fanikulttuuri on äärettömän korkeaa ja 40, 60, 80 000 ihmistä, kun laulaa yhdessä, niin minkälaisen tunnelman se antaa koko stadionille. Ja sehän on kulttuuria, se on suurta kulttuuria, joka ravitsee ihmisen sisintä. Ja kuin mikä tahansa korkeakulttuuri, opera, teatteri, sitähän se katsomossa on. Näyttelijät, samalla tavalla pelaajat, kuin gladiaattoreita kentällä, viihdyttää ihmisiä. Tietysti meillä Suomessa tämä fanikulttuuri on aika alhaista tietysti määrien kanssa, ja me kipuillaan joka päivä täällä toimistolla sen eteen, että miten katsojamääriä saadaan kasvatettua. Ja tämä itse fanien merkitys myös muille katsojille on suuri, koska hyvä tarttuu ja hyvä tunnelma tarttuu, ja sitä enemmän tulee ihmisiä, mitä parempi tunnelma katsomassa on. No, tietysti mun toive on se, että fanit käyttäytyis, espoolaiset nuoret käyttäytyis sen arvoisesti, mitä Espoo on, eli voidaan sanoa, että Espoo on hyvin korkeasti koulutettuja ihmisiä ja sivistyksen taso on korkea, ja meillä on Otaniemeen Dipoliin, meillä on Nokiaa, Fortumia, niin edelleen, eli törkeydet pois, rumat huudot, kiroilut, niin edelleen, näytetään espoolainen ylpeys positiivisessa mielessä, mistä ollaan ylpeitä siitä, että täällä kasvaa fiksuja nuoria.
ihan hyvillä fiiliksillä, että kauden viimeinen peli ja toivottavasti voitto tulisi siitä nyt, että hyvillä mielin voisi lopettaa tämän kauden. Suomi Espoosta ja Honka kannatamme myötämässä vastaamessa aina tukenanne. Voi vastustaja tänään jälleen onneansa koittaa, vaan kelta-musta taistelee ja silloin Honka voittaa. Suomi Espoosta ja Honka kannatamme myötämässä vastaamessa aina tukenanne. Sitten taas toi Suomen kupin voitto vähän pelasti, ettei se
ihan hyvä se. No se aina kun Honka voittaa, niin se niinku... Kyllä se on se esim. Niinku muuta. No kun on viite helpoikäinen liitto on se, että tulee vaan mukaan rohkeasti ja siellä tutustuu helposti jengiin ja se tulee mukaan, niin se vie mennessä ainakin, jos kiinnostaa vähänkään Honka. Voin luvata näin ja näin. Tästä kanssa pitää nyt ihmistellä. Gesseraa seraa.